No niin, tervehdys rakkaat rauskupalleroiset ja muut epelit siellä kotisohvilla. What up? Mitenkä menee? Tämä on Mega Man Legacy Collection. Mega Man 2 eli Mega Keijon seikkailut. Mystery of Dr. Wily. Ja tässä jatketaan nyt tätä saakaa tästä eteenpäin, eli metallimies on saanut lättyynsä ja sen jälkeen myös puumies on saanut lättyynsä. Hänestä tehtiin huonekaluja ja nyt jatketaan sitten kolmannen robottimästerin kimppuun, joka tulee olemaan ilmamies. Hänellä on voimakas tuuletin sisällään mahassaan. Varmaankin tämän parempi nimi olisi tuuletin mies, mutta ehkä se kuulostaisi vähän typerältä, joten... Ja tuolla näkyy, että Leaf Shield tehoaa tähän, joten tuuletin mies, pidä varasi, koska täältä tullaan. Mega Keijo tulee Boosteri ojossa täältä kohta. Kuulostaa hyvinkin epäilyttävältä. No niin. Ja sieltä hypättiin suoraan tiukoista musiikeista tänne bossiskriiniin. No niin, ilmamies. Katsotaan, mistä sinut on tehty. Ja toivottavasti kyseessä ei sitten ole mikään biologinen poistoilma, vaan ihan, niin kuin, ihan perusilma. Ja tässä on kanssa kyllä sellainen todella niin kuin muistettava, muistiin jäävä, mieleen jäävä taso. Että kun kerran kyseessä on ilmamies, niin totta kai sitten laitetaan tämä taso tänne niin kuin ihan johonkin pilvien tasolle. Että todella hyvä tematiikka tässä näin. Ja nää on kans niinku nää jättimäiset, mitä ihme naamoja nää on, josta näitä pikkupiruja sikiää. Nää on kans niinku, että what? Mitä täällä tapahtuu? Mutta on ainakin uniikkia vihollisosastoa. Ja tästä huomaa kans, mikä tää on tää väriteema tässä tasossa, on tämmönen vaaleansininen ja pinkki. Mitä sit käytetään noissa rakennelmissa. Sieltä tulee jotain ihme salamasanteria sitten seuraavaksi. Piu piu piu, sinne lähtee. Ja musiikkiraita on kanssa aika jees tässä. Ja nyt tässä on tehty hauskasti, eli tähän on tähän etualalle laitettu noi spriteit. Että tää hahmo menee sitten au salamasta silmään, menee tonne noitten pilvien taakse. Mikä on tosi hauska. Tosi hauska systeemi. Nonni. Mitä tapahtui? Siellä oli tommonen iso energiakapseli ja nyt sitten se hävisi sieltä. Totaalista skämmäystä. No sieltä tuli. Täällä näitä hiton pirunnaamoja näkyy näissä ihan näissä platformeissakin. On kyllä aika mielenkiintoista suorastaan. Täältähän sitä tiputtaa on alas. Täällä on jotain ihme metalliputkilopenasta riehumassa. Ja sitten taas jatketaan. Toivotaan, että tuolta ei tiputa mihinkään. Taas täällä on näitä ihme jättipirunnaamoja. Joka korvista tulee pikkupiruja. Ja nyt taisi mennä ajatuksen kanssa pikkusen päin, sanonko mitä, koska tästä nyt oikein pääse sillain, että nämä molemmat ois... Au, toivottavasti ei tiputa alas tosta, ei tiputtu ihan. Sitten katsotaan, mitäs täällä seuraavaksi. No niin, no siellähän onkin sitten joku tuuletin teppo tulee sieltä kimppuun. No niin, voi perhanan tiput. Perhanan tiput! Nyt sitten laitetaan seivoista, kun tässä kohtaa rupeaa jo vähän mietityttää, että mitä sieltä tulee. Siellä on ihan varmaan kohta joku tuuletin pena tuolla. Teppo tuuletin keisari tulee sieltä. Noniin. Ja nää linnut. Näitä lintuja vaan sitten tulee koko ajan. En käänny menolle siitä. Mutta kai nyt suojella sitä jälkikasvun edes vähän. Ja tässä näkyy tää väriteema. Vaalean sininen, pinkki, musta, valkoinen ja sillä on maalattu tää koko taso ja on kyllä niinku hyvin toimii.
hyvin toimii, että otetaan aina kun tietyt värit ja sitten niillä räiskitään koko tason. Maalataan. Good job, Capcomin artistit. No niin, ja nyt sitten mennään tän ilmamiehen kimppuun. Tuuletin mies. Toivottavasti ei kaasumies kuitenkaan. Ja hän itsehän onkin sitten aivan eri värinen. Hän on kelta, sininen. Onko hän joku ruotsalaisten kätyri? Juman kautta. Ilmamies. Hän on kuitenkin Sven Svensson mies oikeesti. Perhana. Melkein sain hänet kanavesiin, mutta ei. Nyt taitaa käydä huonosti. Ei. Sven Svensson mies pistää Megamania pataan, mutta ei se mitään. Otetaanpa uusinta tässä sitten. No niin, Sverige poikkarna. Se on kohta käy huonosti. Katsotaanpa vaan. Tuuppa tänne lähemmäksi, niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. No niin, siitä sitten vähän. Ota vähän Leaf Shieldia naamariin, niin Sven Svenssoni lähti sinne tuulettimensa kanssa. Nice! Haha! Mega KO on jälleen voittoisa. Get equipped with Air Shooter. Ilma-ampuja. Nice. Mutta mikä sieltä tulee? Ding ding ding, spesiaali viestiä tulee sieltä tohtori Valolta. Tohtori Ville Valo, joka on muuttunut joulupukiksi, sanoo, että item 2 on nyt valmiina. Get your weapons ready. Item 2, tämä on tää yksi näistä apuvehkeistä, mitä tässä pelissä on. Ja tämä taitaa olla se sellainen suihkukone-systeemi, millä pääsee eteenpäin menemään. Ja yleisen pyynnöstä tähän peliin lisättiin sitten näitä apuvälineitä, mikä on tosi hyvä. Että jos tulee tiukka paikka, niin sitten niillä pääsee vähän niinku helpommin kiipeämään suuntaan, jos toiseenkin. Ja tässä on salasanaruutua. Ja siinä oli ilmamies selvitetty. Good job, Mega KO. Mega KO on mies, vailla vertaa. Nonni. Ja nyt on 3 robottimiesteriä sitten sorvailtu kaatopaikalle. Ja täällä vielä on muutama jäljellä. Ja nyt tässä sitten mietitään, että pitäisikö tästä jatkaa mihinkä suuntaan. Airmani tehoa Crashmaniin, mutta sitten metallimies tehoa Flashmaniin ja Bublemaniin. Mutta mihinkä suuntaan tästä mennään? Ja ajattelin kyllä itse, että tästä voisi ihan vaihteeksi mennä tuonne Bublemanin suuntaan. Kun kerran se metallipleidi siihen tehoa, niin ei muuta kuin sinne vaan kuplamiestä. Kuplamiehen kanssa kahinoimaan, mutta tässä oli tätä ja ensi kerralla lisää. Moro!